Kotihoito-ohjeet kaikki käydään läpi toimenpiteen jälkeen ja kirjallisena tulee myös saamaan kaikki ohjeet mukaan. Anestesian jälkeen huomioitavat toimenpiteet on kivunhoito sekä turvallinen kotiutus. Ja osana sitä on anestesian huomiot toimenpiteen jälkeen. Se, että potilaalla ei ole pahoinvointia ja hänen jalat kantaa siinä määrin, että pystyy turvallisesti toivon mukaan saattajan läsnä ollessa lähteä pois. Eli se, mitä me vaaditaan tästä osana tätä toimintaa, että pyritään siihen, että asiakkaalla olisi aina joku saattaja täällä mukana. Poikkeustapauksissa voidaan myös kotiuttaa taksilla kotiin, jos siellä olisi joku odottamassa, mutta meidän vaatimus on, että yksin ei saa lähteä täältä. Anestesiatoimenpiteen jälkeen ei saa mitään fyysistä aktiviteettia harrastaa loppupäivän aikana, eli ihan levon kautta vaan ja makoilee sohvalla. Ja tietysti usein, jos on hammaspoistoja tehty toimenpiteen aikana, niin kylmähoito on hyvin oleellinen, niin käytännössä se on sohvalla jätskikippo sylissä ja Netflixi auki, että siinä se melkein on.